Moikka ja tervetuloa Finish with Emily podcastin 5. jaksoon. Mun nimi on Eemeli Korhola ja tämän päivän aiheena on merirosvous. Finish with Emily podcast on suunnattu keskitason ja edistyneemmän tason suomen kielen opiskelijoille. Ja tulen puhumaan tässä podcastissa ainoastaan suomea. Puhun kuitenkin rauhallisesti, että sinun on helpompi seurata keskustelua ja pysyä mukana kaikessa siinä, mitä kerron. Puhun tässä podcastissa myös hyvin arkisesti, eli käytän samaa kieltä kuin puhuisin kavereitteni kanssa. Jees, mennään sitten merirosvoukseen. Käytännössä idea on, että puhutaan Afrikan rannikolla ehkä viimeisinä vuosikymmeninä eniten huomiota saaneesta merirosvouksesta. Merirosvoustahan tapahtuu ympäri maailman, mutta käsitellään tänään, koska aikamme on rajallinen, niin käsitellään vain yhtä osa-aluetta, käytännössä Somalian rannikolla tapahtuvaa merirosvousta ja sen historiaa. Se on mun mielestä tosi mielenkiintoinen, että mikä sen on aiheuttanut. Kaikki voitaisiin sanoa, että alkaa siitä, kun tosiaan Somalian historiassa niin maa oli poliittisessa ja taloudellisessa epävakaudessa. Ja keskushallinto siis romahti. Ja 90-luvun alussa Somalia vajosi käytännössä anarkiaan, jossa oli erilaisia sotaherroja ja heimoja, jotka taisteli vallasta. Ja kuten voitte kuvitella, niin tällainen melko kaoottinen ympäristö, johon yhdistetään äärimmäinen köyhyys, niin ihmisillä ei ole paljon vaihtoehtoja. Se on hyvin epätoivoista löytää ruokaa tai ansaita elantonsa. Jos ajatellaan vielä Somalian sijaintia tavallaan, niin Somaliallahan on Afrikan pisin rannikko, jossa kulkee myös merkittäviä kansainvälisiä laivareittejä. Niin tavallaan näkökulmasta riippuen se on sekä hyvä että huono asia. Mutta jos ajatellaan merirosvouksen syntymistä tai alkamista, niin totta kai sillä on myös ollut merkitystä siihen. 1990-luvun loppupuolella ulkomaisten kalastajien ja kalastusalusten laiton kalastus Somalian vesillä lisääntyi tosi paljon. Ja koska tietysti sitten valtio ja hallinto oli sellaisessa tilassa, niin se heidän valvonta siihen asiaan liittyen oli käytännössä olematonta. Ikävä kyllä ei ollut kyseessä myöskään pelkästään laiton kalastus, vaan myös sinne dumpattiin ja heitettiin sinne mereen kaikkia myrkyllisiä jätteitä Somalian vesille siis, mitkä sitten vielä entisestään tuhos ne paikalliset kalakannat. Tämän seurauksena osa sitten kalastajista otti oikeutta niin sanotusti vähän omiin käsiinsä. Ja he alkoi sitten seuraamaan näitä ulkomaisia vieraita kalastusaluksia ja otti tavallaan heitä vähän niin kuin panttivammiksi. Tavallaan he vaati lunnaita tai vaati tavallaan sakkomaksua ennen kuin he päästi sitten nämä vieraat kalastusalukset jatkamaan matkaansa. Ja tätä pidetään
tavallaan he huomasivat, että itse asiassa hei, että tämähän on ihan kannattavaa liiketoimintaa. Ja tavallaan tätä pidetään niin kuin koko sen merirosvousidean tavallaan alkuna siellä rannikolla. Eli se lähti tavallaan siitä, että he halusivat itse suojella niitä omia vesiään ja omia elinkeinojaan. 2000-luvun alussa sitten tosiaan, kun oli tehty tätä omaa valvontaa koskien niin sanotusti näitä muita kalastusaluksia, niin tietysti kun huomattiin, että se on kannattavaa se toiminta, niin sitten toiminta muuttui järjestelmällisemmäksi ja suositummaksi, eli useammat henkilöt alkoi sitä harrastaa. Ja alkuvaiheen hyökkäykset kohdistuivat tosiaan pieniin veneisiin ja paikallisiin pieniin veneisiin. Mutta sitten kun tosiaan innostus asian kasvoi ja he järjestäytyi myöskin paremmin, niin kohteeksi otettiin suurempia kauppalaivoja, eli tavallaan rahtilaivoja. He alkoi myös käyttää parempia strategioita niin sanotusti, eli heillä oli tällaisia emolaivoja näillä merirosvoilla. Eli tavallaan he pystyivät niin kuin käyttämään sitä emolaivaa tukikohtana siellä kauempana rannasta ja sitten siitä tavallaan organisoimaan niitä hyökkäyksiä. Ja tämä sitten mahdollisti sen, että heillä oli paljon laajempi se alue, millä he pystyivät toimimaan. Siitä mennään muutama vuosi eteenpäin, niin huomattiin jo, että he oli kehittänyt ihan sellaisen toimivan liiketoimintamallin. Eli tavallaan lunnasrahojen avulla ja laivankaappauksen avulla niin he tienas isoja summia. He kaappasi oikeastaan suurempia ja suurempia aluksia ja neitä pidettiin sitten hallussa niin kauan, että saatiin lunnaita. Ne lunnaat oli usein miljoonia dollareita, joka on siis aivan todella suuri määrä rahaa, varsinkin Somaliassa, joka on tosi köyhä maa. Tämä lähestymistapa toimi tosiaan hyvin ja osoittautui erittäin tuottoisaksi heille. Ja kuten jo mainitsin, niin silloinhan se suosio vaan kasvoi. Ja voidaankin puhua, että siinä 2010 vaihteessa oli se huippuaika, niin sanotusti, jos ajatellaan tätä merirosvousta. Eli kymmeniä laivoja kaapattiin vuosittain. Muutamat tapaukset saivat myös paljon huomiota mediassa. Eli oli esimerkiksi tämä MV Fainan kaappaus, joka kuljetti sotilasvarusteita. Ja toinen taisi olla toi Marsk Alabama, josta itse asiassa tehtiin elokuvakin nimeltä muistaakseni Captain Phillips. Ja toki sen kautta sitten se sai vielä enemmän huomiota. Sitten tässä vaiheessa alkoi myöskin sitten vastatoimet ja tietysti kun se sai niin suurta huomiota kansainvälisesti, niin alettiin myös pohtimaan enemmän vastatoimia. Tavallaan sitten yhteisöllisesti tai kansainvälinen yhteisö alkoikin koordinoimaan vastatoimia. Ja käytännössä sitten aika nopeasti siellä olikin partioimassa jo erilaisia eri maiden sotalaivoja, jotka suojeli näitä kauppareittejä. Osa oli vaan partioimassa siellä alueella. Osa saattoi esimerkiksi ihan saattaa niitä laivoja. Eli tavallaan ne meni niiden laivojen kanssa yhtä matkaa. Varustamot ryhtyi myös itsenäisesti erilaisiin toimenpiteisiin. Eli
useilla laivoilla oli esimerkiksi ihan aseistettuja tiimejä, eli turvatiimejä, tavallaan turvaamassa sitä laivaa hyökkäyksiltä. Laivoihin rakennettiin myöskin tällaisia turvahuoneita ja harjoiteltiin erilaisia väistöliikkeitä, tekniikoita. Sitten myös pyrittiin esimerkiksi vesitykit oli yksi tapa, millä pyrittiin estämään se merirosvojen pääsy sinne laivaan. Ja käytännössä kaikki nämä toimenpiteet niin johti siihen, että hyökkäykset alkoi vähenemään tosi nopeasti. Eli vuonna 2012 niin oltiin jo siinä tilanteessa, että voidaan puhua siitä, että ne olivat alkaneet vähenemään jyrkästi. Tämänhetkinen tilanne ja viimeisten vuosien tilanne, ehkä sen varsinkin 2012 jälkeen, niin sehän on vähentynyt merkittävästi. Mutta on kuitenkin hyvä muistaa, että ylipäätään, en puhu nyt pelkästään Somaliasta, vaan ihan ylipäätään, niin ei niitä perusongelmia, mitkä tavallaan aiheuttaa tätä. Eli esimerkiksi äärimmäinen köyhyys, anarkia ja hallinnon puute, niin ei niitä ole täysin ratkaistu. Eli tavallaan se, että vaikka ongelma ehkä nyt väliaikaisesti onkin esimerkiksi tällä alueella vähentynyt, niin ei mun mielestä voida puhua siitä, että se olisi kokonaan kadonnut, ainakaan se juurisyy siihen asiaan. Eli tavallaan niin kauan kun meillä on poliittista epävakautta tai taloudellisia vaikeuksia tai vakaan hallituksen puutetta, niin aina on mahdollisuus ja riski tällaisen toiminnan nousulle. Ja nyt mitä on esimerkiksi tapahtunut, niin nyt se merirosvous on siirtynyt vaan vähän eri alueille. Eli se on tavallaan siirtynyt enemmän tuonne Guineanlahden alueelle. Joka tapauksessa nämä on aina monimutkaisia asioita. Eli tavallaan ei ole mitään yhtä ratkaisua asioiden korjaamiseksi. Ja sen takia tietysti myös kansainvälisesti niin tilannetta seurataan. Ja yleisesti ehkä jos ajatellaan vielä yhteenvetona kaikkea, mistä merirosvous sai alkunsa, varsinkin Somaliassa, niin siinähän oli tosi monta osatekijää, mitkä siihen vaikutti. Eli oli tavallaan ne paikalliset olosuhteet, sitten myös ne muiden maiden ryöstökalastaminen, jätteiden dumppaaminen sinne, niin siinä on tavallaan tosi monta tekijää, että se ei ole niin yksiselitteistä, mistä se johtui. Ja toki sen seurauksena myös kansainväliset yhteisöt on ehkä enemmän panostaneet sitten myös siihen Somalian tavallaan siihen, että saadaan pidettyä sitä taloudellista tilannetta vakaampana ja parempana, mutta toki nämä on aina semmoisia asioita, että näissä menee aikaa. Ne ei tapahdu yhdessä yössä. Semmoista tänään. Mitä ajatuksia tämä jakso herätti? Kommentoi ja muista laittaa kanava tilaukseen, niin saat aina ilmoituksen sitten, kun uusi jakso ilmestyy. Finish with Emily on yhden henkilön harrastelijaprojekti, joten otan erittäin mielelläni ideoita ja kehitysehdotuksia vastaan. Jos haluat tukea kanavan toimintaa, niin käy tutustumassa kanavan Patreoniin. Siellä on saatavilla tosiaan erilaista lisämateriaalia opiskelun tueksi. Tämä oli Finish with Emily
podcastin 5. jakso. Minä kiitän sinua siitä, että jaksoit kuunnella tämän mun kanssa loppuun asti. Me jatketaan seuraavassa jaksossa seuraavalla aiheella, joten siihen asti ei muuta kuin oikein mukavaa viikkoa ja moi moi!